En taju miksi ihmisjengi pistää suone ja miksi on levinnyt tänne rauhassa Suomeen. En äly mitä järki siinä oikein on. Vois vaan kuulla depadella, ei kiella vähän aikaa. Ei siinä oo mitään tekaa varsinkaan kun jengi vaan daja. Mutta pitää varmaan kukaan muu mun ikänes naija tappu. Jos joku ottaa tän kriittisesti, miks ne kettyy tai hikisiin huumein. Ofta mini, heroini, marihuana ja speedi. Ja miks ne vetää sitä säkkää? Miten kasvu lyhentyy pikku pätkää? Nipputtu pari miljardia aivosolu. Miten muksia vai ja kyl niin toru mut se vaan